Lujuudelle annetaan suuri merkitys, ja suomalaiset puuvillakankaat kestävät kuormituskokeen erinomaisen hyvin. Ulkolainen kangas ratkeaa jo paljon ennen suomalaista tuotetta, kuten omin silmin saatamme havaita. Kestävyys onkin suomalaisille puuvillateoksille tunnusomaista. Värien pitäväisyys on tuiki tärkeätä, ja suomalaisille kankaille tämä pitäväisyys on luonteenomaista. Näemme jälleen kaksi koetta, jotka kukin osoittavat suomalaisen tuotteen ylivoimaisuuden ulkolaisten rinnalla. Tavallisessa saippua vesipesussa sekautuvat ulkolaisten kankaiden värin pahoin, suomalainen kangas sitä vastoin säilyttää värinsä kirkkaana ja selkeänä.